Ja mä aion tehdä teille tällaisen pikaisen Instagramin esittelyvideon. Niin, kerron vähän Instagramissa. Niin, tuolla. Heijastaa vähän, mutta tuolla näkyy meillä Instagram. Sitten mennäänpäs Irkkuun. Ja täällä on siis nää. Nyt tää valaistus on vähän kuva. Hetken mä säädän vähän tätä valaistusta. Täällä sen pikkusen matalammaksi. Noin, nyt se näkyy. Siis tää oikeesti ei oo näin pimeät, mutta mä vähän säädän tätä valaisuutta. Niin täällä on tämä minun Instagram-tilini. Voitte tulla seuraamaan nimellä. Tuossa hetki tää tarkentaa kohta. Sitten mä painan vähän tuolta. Mitä ihmettä? Hetki. Näin. Tää tarkentaa kohta. Tää nyt se ei tarkentanut. Mutta Silva Ojala nivellä ja pitäisikö meillä olla vähän tällainen pienempi vielä? Vähän laittaa vähän näköisesti. Ottaen nyt on kamera. Näkyy. Täällä 52 seuraajaa, ei kovin paljon, mutta kuitenkin aika hyvä määrä. Ja täällä näitä on. Sitten näitä kuvia 122 julkaisua. Ja täällä on tämä on tykätyt. Tai ketkä on tykännyt näistä on kuvistani. Täällä. Tässä ei näy todellakaan kaikkea. Ja sit mä seuraan 198 kohtaa 200. Täällä. Aika siisti. Ei näitä kuvasta. Oikeastaan varmaan et halua katsoa tätä videota, mutta oikeastaan kiitos jos katsot tämän videon. Tää oli tämmönen nopea Instagramin esittelyvideo. Siis se menisi. Otetaan nyt vähän valosta. Ennäs. Koska näkynyt paremmin. Hetki. Ehkä toi olisi vähän valaistunut. Katsotaanpa. Siis. Tää lähdetään ihan sikana. Instagramiin. Voidaan näyttää vielä, kuka minä olen täällä Instagramissa. Tarkennetaan tossa. Sitten mä tarkennan vähän sitä kuvaa. Hetki. Sitten näytetään teille nopea vielä.
Moi moi!